Olinpas taas nerokkalla päällä. Heitin meinaan vanhan uunivuuan roskikseen, kun se oli vähän halki. Mä ajattelin, vittu mä hommaan sinne uuteen kämppään. Uuden tietysti, tai sinne jääkin. Niin vittu, ei ollut millä paistaa kanankoipia. No niin, mä löin pannuun. Ja sitten legendaarisen kannen päälle. Ja mikro siihen kannen päälle painoksi. Siellä ne muhii nyt ja tuhisee. Vittu, niistä tulee hyvää. Vissiin. Toivotaan, että ainakin tulee. Enkä saa ruokamyrkytystä. Mä oon aina tehnyt uunissa. Mitäs vittu, jos viheraho tekee mikrossa niitä? Ja kattilassa ja jotain. Eiköhän noi tossa, kun antaa vaan olla tarpeeksi kauan. Reilun tunnin. Ja kyllä se siitä saatana kypsyy. Täällä on tapahtunut mitään. Tai täällä on tapahtunut siis oikeastaan aika paljonkin. Kaikki matot on heitetty roskikseen. Ton sohvan voisin polttaa tossa pihalla ihan piruuttani. Ja noi vitun verhot. Mikä vuoti tää taloyhtiön tuo verhokotelosta joskus vettä. Niin että tuli verhoja pitkin vesi lattialle. Et ei tääkään mikään luksusluukku oo, että tää on satanan paskakämppä. Tällainen satanan ihan perseestä. Omat huonekaluni on pessy. Mun pojalle muualle tällaista satanan tahdat saa jäädä tänne Nikanderin vittu kiillotettavaksi. Saa niitä vaikka hinkata perseellään. No ei tonne nyt jaksa mennä. Mut sellaista täällä on tapahtunut. Tai ei oikeastaan mitään. Sohva vissiin joutuu hävittämään. Tai täytyy miettiä, jos pojan huoneeseen laittaisi. Siinä on kyllä hyvä nukkuu välillä. Mut katellaan taas.